Moi hyvät ystävät, mun nimi on Osa Janar, vihreiden kansanedustaja. Mä muutin tähän maahan 14-vuotiaana, synnyin Istanbulissa, kasvoin Turkin lisäksi Kyproksella ja Englannissa. Mä rakastan Suomea, mä teen pitkää päivää, joka ikinen päivä Suomen eteen ja yritän rakentaa tätä maata. Ja mä en ole yksin, meitä on kymmeniä tuhansia maahanmuuttajataustaisia, jotka asuu tässä maassa, jotka antaa kaikkensa tälle maalle. Ja mä oon kyllästynyt ja musta tuntuu, että me kaikki ollaan kyllästytty siihen, että me joudutaan todistamaan, että olemme suomalaisia. Ja mua itse asiassa ottaa tosi paljon päähän myös se, että kiihko tällaiset fanaattiset voimat on yrittänyt omia suomalaisuuden. Se ei käy. Me kaikki olemme suomalaisia ja Suomi on meidän kaikkien. Kiitos.